Matolle 1, pojat 13 vuotta, 38 kiloa, Muslim Solojev Magas ja Niilo Lattu Shirotava. Hyökkää Riina! Just toi! Käännä vaan! Muista kädestä! Hyvä Riina! Suoja vaan! Jalat levälle. Just noin! Suoja vaan! Ei lähde Riina! Hyvä! Suoja vaan! Hyvä! Muista otteen! Riina, katos tänne kun jamissa. Muista otteen! Isä kautta! Kädet ylös! Johannes Tosinto Ahjosta voitti Matolla 2. Aivan se ote! Aivan ote! Matolle 2 nyt Joona Salonen vastaan Viktor Kasurinen. Valmistautuvat tytöt alle 15 vuotta, 52 kiloa. Tampereen ehdokalle enää palattua. Käännä vaan Riina! Riina! Kierrä vaan! Ota kaardi ja sviippaa! Ota kaardi! Nyt lähde sviippaa! Lähde sviippaa! Kato miten se nousee sieltä, jalat alemmas. Valmiina sviippaa! Joo, sviippaa vaan! Hyvä vaan, päälle vaan! Uudestaan vaan, sviippaa vaan! Tulee tolleen, niin käännät ympäri vaan. Valmiina sviippaa! Ja veteraanisarjoihin osallistuneita pyydetään tulemaan tuonne palkintokorokkeen luokseen, eli pelittelytatammin viereen. Veteraanille jaetaan palkinnot tässä muiden otteluiden ohessa. Hei, älä korjaa sitä pukun koko. Riina, kato! Riina! Älä korjaa pukun, nyt vaan sitä. Otat se sisäkautta. Oi, nyt liikettä. Liiku. Liikkeelle Riina! Joo, siinä on! Vielä. Liiku. Mä saat se otteen, niin se on siinä. Liikuta Riina! Liikuta Riina! Se odottaa sitä. Liikkeelle Riina, älä jää ottaa! Riina, päästä irti jo. Riina! Ei tuu paha mieli. Puku kuntoon. Matolla 1 voitti Riina Myllylä. Matolla 2 voitti Viktor Kasurinen. Kuten oli. Ja Matolle 2 seuraavaksi Vilja Eronen vastaan Heda Malaktanova. Valmistautuvat pojat alle 13 vuotta, 50 kiloa, Hämeenlinnan Ville Kivelä ja Ahjon Johannes Tosinto. Joo, kiire nauti vaan. Avaa vyö kokonaan. Avaa vyö kokonaan ja laita uudestaan. Ei oo kiire. Nauti. Matolle 1. Hyvä Riina, noin. Seuraavaksi pojat alle 13 vuotta, 38 kiloa,